Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Mä puhun tänään valinnasta jotakin. Ja siis se on hyvin iso aihe, niin kuin mietitään Raamatussa, Jeesuskin puhuu valituista ja apostolit puhuvat valituista. Ja tässä mennään myös katsantaan siihen Jumalan ajatuksiin, joka menee ennen aikaa. Ja siis puhutaan todella isoistakin asioista siinä. Ja nämä on myös hyvin hämmentäviä ja sekoittavia ajatuksia, joissa on paljon harhaa vientiä ja paljon semmoista uskonnollista järjenpäätelmää ja semmoista huonoa teologiaa sitten eri kirkollisissa piireissä ja muissa. On ollut kautta läpi aikojen tähän, mutta minä jotain veisten tästä sanasta tänä iltana. Ja mennään apostolien tekoihin ensimmäiseen saarnaan seurakunnan ihan alakumetreiltä. Oli helluntai. Hengen vuodatus ja seurakunnan syntymäpäivä. Tästä se alkoi tämä meidän liikehinta, jota me jatkamme tänä päivänä täällä vuonna 2022. Lähes 2000 vuotta sitten tapahtuu kuitenkin näin, että oli hengen vuodatus, josta alkoi seurakunta elämä. Ja siellä Pietari saarnaa ja puhuu tästä valinnasta ja ennalta säätämistä ja merkeistä jotakin. Niin apostolien teot toinen luku ja sieltä jae 22. Siellä sanotaan näin, te Israelin miehet, no meilläkin on miehiä tänään koolla, mutta tässä on sana. Kuulkaa nämä sanat, Jeesuksen nasarettilaisen sen miehen, josta Jumala todisti teille voimallisilla teoilla ja ihmeillä ja merkeillä, joita Jumala hänen kauttansa teki teidän keskellänne, niin kuin te itse tiedätte. Hänet, joka teille luovutettiin, Jumalan ennalta määrätyn päätöksen ja edeltä tietämyksen mukaan, te laista tietämättömien miesten kätten kautta naulitsitte ristille ja tapoitte. Aamen. Ja tässähän me luetaan, että pian saivat pistoksen sydämeen nuo kuulijat, jotka olivat mukana ja näkivät Jeesuksen siellä keskellä. Mutta kuinka tämä Jeesus tuli ja oliko se nyt yllättäen tämmöinen tapahtuma, että nyt tulee Jumalan poika tänne, että hupsista heikkaa. Ei vaan ennalta tiedetyn, ennalta määrätyn Jumalan tahdon mukaan. Ennalta määrätyn päätöksen ja edeltä tietämyksen mukaan Jeesus tuli. Ja niin kuin joulun sanomakin tässä, mä joskus jouluna puhunutkin näistä täyttyneistä profeetioista, ne liittyvät tähän. Ja tämä ensimmäinen helluntaisaarna puhuu tästä, että Jeesus Kristus on profeetioiden täyttymys. Kaikki täyttyi hänessä, mikä oli ennalta määrätty, ennalta tiedetty, ennalta valittu. Ja se avaa tämmöisen kuvan Jeesuksen tulemuksesta, joka oli hyvin tarkkaan ennalta aivoiteltu, ennalta suunniteltu, ennalta ilmoitettu ja ennalta säädetty. Tämä oli tarkkaa Jumala ilmoittanut, Jumala jo vanhassa testamentissa monessa kohtaa ilmoitti tämän, että Jeesus on tulossa ja Jumala näin etukäteen oli aivoitellut. Koko Jumalan pyhä kolminaisuus ennen kuin oli aikaa, ennen kuin kello tikit. Ennen kuin oli ensimmäistäkään tähteä taivaalla, ennen kuin oli taivasta, ennen kuin oli edes tyhjyyttä, ennen kuin oli mitään, oli vain Jumala. Pyhä kolminaisuus. Siellä vaiheessa hän jo aivotteli tämän suunnitelman, pelastussuunnitelman Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on täällä tähtäimessä tässä ja hän on mihin kaikki universumi kulminaituu Jeesukseen Kristukseen, ristiin. Se on käännekohta, niin kuin meillä vuosiluku on sieltä käännekohta. Kaikki risteytyy tähän keskelle. Tämä oli, mikä Pietarin saarna oli, mikä Jumalan henki ensimmäisenä seurakuntana piti saarnan. Ihan niin kuin minä pidän saarnaa tässä, Pietari piti siellä sille joukolle saarnaa. Ja se oli se sanoma siellä Jeesuksesta. Ja tämä Raamatun profeetia, jossa tulee esille nämä Jumalan ennalta täyttymys, tämä on väkevä ase liberaaliteolla. Liberaaliteologiahan toimii sillä, että se laittaa sulle kysymyksestä, onko Jumala sana? Onkohan se Jumala sana?
Onko täältä Raamatusta poistettu kirjoja? Sitä on väännelty historian kautta ja ei oikeastaan kuulukaan tuo Raamattuun. Ja ne on huijanneet ne kirkon miehet sua tämän Raamatun kanssa. Kaikki tämä myrkyttää ihmistä ja kaiken tämän tarkoitus on lyödä epäusko. Mutta siihen hyvä vastalääke on profeetia. Mä tiedän ihmisiä, jotka on tullut uskoon, niin kuin tämmöinen vanha helluntaisaarnaaja, kun Juhani Laukkonen kertoo, että hän tuli uskoon ja hänelle syttyi Raamattuun usko siinä, kun hän tutki Israelin kansan nykyisyyttä ja huomasi toteutuneet Raamatun profeetiat. Että tänne kirjaa oli edeltä kirjoitettu Israelin kansa paluusta kotimaahan. Ja me on saatu, meidän sukupolvi tai aikaisempi sukupolvi on nähdä se vuonna 1948 ja se sytytti hänet näkemään toteutuvia profeetioita. Nämä toteutuvat profeetiat Jumalan sanassa on se, joka sytyttää uskon Jumalan sanaan ja se pyyhkii niin kuin vesi pesee sonnan pois pöydältä, niin kuin vesi pesee lihan pois ja tällainen, niin se Jumalan sanan elävä profeetallinen sana. Se pesee kaiken epäusko ja epäilykset pois, etteikö tämä alusta loppuun asti kirjoitettua pyhää Jumalan sanaa. Sen takia profeetioita kannattaa tutkia ja vielä rohkaisee, että tehdä semmoinen oma tutkielma. Älä usko sitä, mitä minä sanon tai joku toinen sanoo. Rupia itse lukemaan tästä, tee tutkielma. Tee tutkielma vaikka Israelin kansasta tai Jeesuksesta, Kristuksesta. Tee tutkielma, pitääkö se paikkansa. Ja otetaan esimerkki siivu Jesajasta. Tämä on hyvin yleisesti varmasti yksi vahvimpia profeetioita, tämä Jesajan kirja 53 luku kärsivästä palvelijasta. Niinpä minä en koko lukua tässä ota kerran, tästä on kirjoitettu kirjojakin. Ja tiedän, eräskin messiaaninen juutalainen tuli uskoon, siis juutalainen tuli uskoon, hänestä tuli messiaaninen juutalainen, kristitty juutalainen. Niin hän kirjoitti kirjan tästä Jesajan 53 luvusta. Tämä on aivan ihmeellinen profeettia kärsivästä palvelijasta, joka Jeesuksessa ja Kristuksessa täyttyy. Mutta minä luen täältä vain yhden katkelman nyt tätä lukua tästä erikoista miehestä, joka laitetaan kärsimään meidän edestämme. Miettikääpä tässä tämä ennalta tiedetty, ennalta määrätty kuva, mikä profeetia piirtää tälle. Jakeesta 9, Jesaja 53. Otapas hetkinen. Taisko mä tuosta vähän eteenpäin sitten. No, otetaan tuosta. Jakeesta 9. Hänelle annettiin hauta jumalattomain joukossa, mutta rikkaan tykö hän tuli kuoltuansa. Sillä hän ei ollut vääryyttä tehnyt eikä petosta ollut hänen suussa. Tässä muuten lukee kuningas Jaakon käännöksessä, there was no violence in him. Hänessä ei ollut väkivaltaa. Kun mietitään niitäkin, että joku kristityt tuolla marssii ja hyvin aggressiivisesti protestoi ja sitten on ollut kaikenlaista miekkalähetystä ja kaikenlaisia ristiretkiä sitten, jossa väkivaltaa ollut hyvin paljon, niin ei ole kyllä olleet Kristuksen hengessä tehtyjä. Jeesuksessa ei ole väkivaltaa. No niin, jatketaan tätä profeetia. Mutta Herra näki hyväksi runnella häntä, lyödä häntä sairaudella, jos sinä paneet hänen sielunsa vikauhriksi, saa hän nähdä jälkeläisiä ja elää kauan, ja Herran tahto toteutuu hänen kauttansa. Siis ajattelepa tässä mies, joka ei ole koskaan tehnyt ei sanoin, ei teoin syntiä. Oletteko te nähneet semmoista miestä maan päällä? Tässä on sellainen mies. Sitten hänestä sanotaan tässä, että Herra näki hyväksi runnella häntä, lyödä häntä sairaudella ja sitten, että hänet laitetaan vikauhuriksi. Jos Jumala laittaa hänet vikauhuriksi, että hän yhtä aikaa kuolee syntien tähden syntipukkina, niin sitten yhtä aikaa sanotaan, että saa hän nähdä jälkeläisiä, näitä pitää lukea paljon jälkeläisiä, ja elää kauan, ja Herran tahto toteutuu hänen kauttaan. Kukaan mies voi olla tämmöinen, joka on välimies Jumalan tahton toteutumiselle. Hän kuolee syntipukkina toista edestä, ja häntä lyödään kaikella kivulla ja kaikella, ja kuitenkin hän elää kauan tai pitkään.
Että hän kuolee, mutta hän elää. Että hän on välimies, että häntä runnellaan 600 vuotta ennen Jeesusta. Ja tämä on vain yksi, ja täältä menee läpi Raamatun profeettia, linjan, menee näitä. Tämä Jumalan ennalta määrääminen, ennalta tietäminen, etukäteen nämä asiat, Jumala tietää ja ilmoittaa. Myös meidän elämästämme, jos meillä on tilante. Kyllä Jumala tietää sen, mikä sulla on edessä, mikä sulla on huomenna. Siksi me voimme aina luottaa hänen ja uskoa, että hän kuljettaa nekin asiat ylitse ja vie meitä eteenpäin. Mutta sitten kun Jumala puhuu tästä ennalta määräämisestä ja säätämisestä, niin siihen liittyy myös ennalta tietäminen, ennalta valinta. Mitä se tarkoittaa, kun Jumala on valinnut jotain? Otetaan Jaakobin kirjeestä yksi esimerkki. Jaakobin kirje täältä, joka on tämmöinen suorasanainen veli täällä, tämä Jaakoppi, se ei paljon kaunistele, ei pyöristele, sillä on vähän semmoisia teräviä kivejä antaa, ne ei ole virran hiomia, vaan niissä on särmää. Jaakobin kirje, toinen luku täällä, katsotaan Jumalan valinnasta. Ja tässäkin on jälleen niin kuin vaikeaa ymmärtää monesti näitä asioita, varsinkin kun vasta usko on tullut. Minä muistan, mä itse hämmennyin ja mä menin sitten kanssa tämmöisiin ennaltavalintaoppeihin ja tämmöisiin sitten. Ja samaa sitten menin menestysteologiankin vähän myöhemmin. Kun näitä ei ymmärtänyt, niin täällä Jaakobin kirjeen toinen luku ja jae 5. Kuulkaa rakkaat veljeni, eikö Jumala ole valinnut niitä, jotka maailman silmissä ovat köyhiä olemaan rikkaita uskossa ja sen valtakunnan perillisiä, jonka hän on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Tässä sanotaan, Jumala on valinnut niitä, jotka maailman silmissä ovat köyhiä. Tarkoittaako tämä, ettei rikas voi pelastua? Sulla on paljon omaisuutta, niin sä et voi pelastua. Jumala on valinnut vaan köyhät. Tarkoittaako tämä sitten? No ei. Vaan Jumala on valinnut evankeliumi sillä, että se toimii kaikista parhaiten kurjien, köyhien ja heikkojen kohdalla. Jumala ei ole evankeliumia sorvannut siihen muotoon, että se niin kuin parhaiten maistuisi semmoiselle menestyksekkäälle, rikkaalle, mahtavalle ihmiselle. Vaan kurja ja köyhä. Sitä varten evankeliumi on tehty sen tyyppiseksi, että heille maistuu parhaiten. Se on niin kuin jännä, että kun maailmassa mietitään sitten asioita, niin maailma toimii monesti sillä, että se monet niin kuin virat ja muut, kun niihin haetaan, niin niihin yleensä pääsee parhaiten ne menestyksekkäät, älykkäät, viisat, voimakkaat, kauniit ja komeat. Nämähän on niin kuin maailmassa, eli missä toimii tällä, että sieltä korin päältä otetaan se paras. Niin Jumala rakenti se sillä lailla, että se lähteekin sieltä alakautta perkaamaan, että ensin tulee ne kurjat ja köyhät sisälle Jumalan valtakunta. Tämmöinen on Jumalan valinta tässä kohden. Tätä tarkoitetaan tällä lailla, kun puhutaan valinnasta tästä kohtaa, mitä Jumala on valinnut. Mutta sitten, kun katsotaan Jumalan suunnitelmaa laajemmin, mennään toinen Timoteuksen kirje. Siellä puhutaan tästä ennalta valinnasta ja mennään täältä ihan, niin kuin maailman alusta katsotaan, niin kuin ihan joka ammutaan kaukaa sieltä ihan alkuhetkestä. Kun alkaa, kaikkihan alkaa niin kuin Raamatussa ensimmäinen sana, alussa. Nyt mennään siihen hetkeen, kun on se alussa. Niin sieltä katsotaan tänne meidän päiviin asti. Niin toinen Timoteuksen kirje kahtoo tällä näin pitkänä tähtäimellä tätä evankeliumin voittosaattoa. Ensimmäinen luku ja jae 9 ja 10. Toinen Timoteuksen kirje. Hän, joka on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsumuksella. Ei meidän tekoimme mukaan, vaan oman aivoituksensa, tarkoittaa suunnitelmansa, ja armonsa mukaan, joka meille on annettu Kristuksessa Jeesuksessa ennen ikuisia aikoja. Mutta nyt ilmi saatettu meidän vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen ilmestymisen kautta, joka kukisti kuoleman ja toi valoon elämän ja katoamattomuuden evankeliumin kautta. Kiitos Herralle. Evankeliumin profetallinen sana, elävä sana. Sen kautta on Jeesus Kristus meille ilmoitettu, joka on ollut. Ei ole sitä ennen ilmi saatettu, vaan sitten vasta ilmesty. Niin huomaa tässä tämä kohta.
sanotaan, joka on meille annettu Kristuksen Jeesuksen ennen ikuisia aikoja. Tässä kalvinisti, joka ajattelee, että Jumala ennalta valitsi nämä taivaaseen ja nuo ennalta valitsi sitten helvettiin, niin ajattelee tällain, että tämä jaehan tukee sitä. Minä joskus uskoin tällä. Minä uskoin joskus tämä jakee sillä, että mä luin semmoisella paksuilla pullonpohja silmälaseilla tämän jakeen, joka mä näin, että niin, että ennen kuin maailmaa oli, niin Jumala valihti sieltä erikseen Maunon ja laittoi sen tuonne pelastukseen. Niin kyllähän se tuntui erinomaisen hienolta. Se oli vähän semmoinen, tiedättekö, nostattava tunne. Kaikki semmoinen, joka vähän niin kuin nostattaa tätä pystyy, ei ole pyhästä hengestä. Jumalan henki on semmoinen, että se vie nöyrille paikalle. Mutta se oli heti, kun nuorelle uskovaiselle, kun oli siinä tullut ja Nokia-insinööriä ja kaikkea vielä, niin se kuule nasahti kalloa siinä, tai että ennalta valinnut mut pelastukseen. Olisi se mahtava. No samalla se käänteisenä tarkoittaa, että Jumala ei naapuri Jormaa sitten ole valinnutkaan. Että kun osaa valita, niin osaa ei valita. Ja kuunnelkaapa, mitä kalvinisti sanoo. Tämä on otettu Lahden reformoidun seurakunnan sivulta, nettisivulta Westminsterin uskon tunnustus, joka on tämmöinen katolilainenkin, mutta kalvinistinen uskon tunnustus. Sen luvun kolmannesta luvusta, pykälä 7. Kuunnelkaapa, mitä kalvinisti ajattelee lähimmäisestä, joka ei ole pelastuksessa sisällä, joka ei ehkä tulekaan koskaan pelastuksessa. Kuunnelkaapa, mitä ajatellaan. Muun ihmiskunnan Jumala katsoi hyväksi ohittaa. Tämä tapahtui hänen muuttumattoman tahtonsa neuvon mukaan, tahdon, jolla hän luomakunnan yliulottuvan suvereenin valtansa kunniaksi antaa tai pidättää laupeutensa niin kuin hyväksi näkee. Näin muu ihmiskunta säädettiin häpeän ja vihan alle, syntiensä vuoksi, Jumalan kirkkaimman vanhurskauden ylistykseksi. Elikkä kun ihminen menee siitä kuilun yli ja menee helvettiin syntiensä kanssa, niin kalvinisti Jumalalle kunnia. Oli hieno, ensimmäinen kärventy, seuraava tuleen. Vaikuttaako tämä Jeesukselta, joka itki ja katsoi Jerusalemia, että voi sinua, kun et etsikko aikaasi tunti? Jeesukselle on vakava asia ihmisen sielu ja pelastus. Mutta tämä kalvinistinen näkökulma, jota sitten tuodaan tällä ennalta valinnalla ja säätämisellä, luo Jumalasta sellaisen kuvan, että Jumala niin kuin omaksi kunniakseen ja kirkkaudekseen heittää ihmisiä helvettiin, eikä edes tarjoa heille pelastusmahdollisuutta, ja on alusta asti valmistanut heidät vain helvettiin, eikä haluakaan, että heidät pelastuisi koskaan. Koska te sanotaan hänen muuttumaton tahtonsa. No ketkä kalvinismin mukaan sitten tämä ennalta valinta, mä en pikkusen avaan tätä, mä en sitten jättää enempää. Kenen kalvinistin mukaan, niin mikä on kriteerit sille, että kuinka Jumala valitsee kenekin etukäteen, kun hän on valinnut sieltä, että tuo tulee pelastuksi, tuo ei, niin mikä oli kriteeri siinä? Kalvinismin mukaan se on semmoinen ehdoton armovalinta, että siinä ei ole mitään kriteereitä. Mikäs on semmoinen valinta, jossa tehdään täysin ilman kriteereitä? No sehän on umpimähkään random valinta. Siis Jumala ennen maailman alkamista niin kuin lottokoneistossa random generaattorilla otti sieltä jotain, ilman kriteereitä. Kalvinisti on hyvin tarkka tässä, että siinä ei mitään kriteereitä. Silloin ainoastaan jää mahdollisuus, että meillä on lottoarvonta ollut ennen tätä. Jumala onkin siellä sattumaväräisesti niin umpimähkää ottanut sieltä jonkun. Tämä on ihan hirveä kuva Jumalasta, kun näitä ruvetaan vähän aikaisemmin tai vähän syvemmin avaamaan, mutta moni kalvinisti ei mieti näitä asioita kovinkaan syvällisesti, eikä kovinkaan syvällisesti ajattele näitä. Koska esimerkiksi jos ajatellaan, että mä en ole varma siitä, että jos tämä Jumala ennalta valihti vaan se tämä piskuisen lauman pelastukseen, ja muut Jumala on valinnut, että ne ei voi pelastua. Jos ajateltaisiin nyt, se olisi 10%, ne, jotka on niin tosi kristittyjä pelastukseen, sitten ne 90%, nämä
Niin nämä on valittu niin kuin kadotukseen. Näiden puolesta ei Jeesus kuollut. Ei Jumala ei koskaan näitä niin kuin rakastanut eikä tahdokkaan, että nämä pelastuu nämä 90. Jos ajatellaan, että 10% on se pelastuneiden määrä, niin mistä mä voin olla varma, että Jeesus rakastaa mua? Voinko mä edes tietää, että Jeesus rakastaa mua, jos mä oonkin 90, jos mä oon se 90% joukko, jonka edestä Jeesus ei edes kuollut. Se 90% joukko, josta kalvinisti sanoo, että Jumala katsoi hyväksi ohittaa se. Jumala katsoi hyväksi ja ohite siitä se 90% joukko. Jos mä oonkin sitä joukkoa, mistä mä tiedän rakastaako Jeesus? Amerikkalainen semmoinen, joka on kalvinismiin ottanut aika paljon yhteyttä tai kantaa ja arvostellut sitten niitä harhoja, mitä siellä on tämmöinen Jänki Arnold-niminen mies, niin totesi tavattoman hyvin tästä. Siitä kun tiedän, että Jeesus rakastaa sinua, tiedän, että hän rakastaa minua. Sitten kun mä voin olla ihan 100% varma, että Jeesus Kristus haluaa, että Eero pelastuu. Jeesus Kristus on kuollut Eeron takia, mä oon ihan varma siitä. Kun mä oon varma siitä, että jokaisen veljen teidän edestä Jeesus on kuollut, mä tiedän, että ainakin minunkin edestä on sitten. Koska muuten mä oon niin heikko miestä, jos mä yhtä ajattelisin, että Jeesus on kuollut vaikka 90% puolesta, niin minä ajattelisin, että minä oon sitä 10% pohjassa. Vaan sekö minä tiedän, että kaikkien edestä, kaikille on tämä pelastustie valmistettu. Ja koko tämä kysymys tässä, miksi tästä Paavali avaa tätä, miksi Pietari avaa tätä, niin oli niin isoja asioita, kummankin piti saada näkyä siitä, että Jeesus on kaikkien puolesta kuollut. Pietari sai sen näyn, kun tuli lautane ja saastaisia eläimiä. Sitten hän tajusi sen evankeliumin, että se kuuluu kaikille kansoille. Samalle Paavalille annettiin se salaisuus siitä pakanoiden apostolikaan. Hän oli umpi juutalainen mies, oikein opiskellut juutalainen. Niin Jeesus ei lähetäkään sinne juutalaisten keskelle, jos hän olisi pahava, vaan lähettäkin kaikkiin muihin kansoihin pakanoiden keskelle siinä Paavali. Niin hänelle piti avautua. Ja tämä aikalaisten kysymys, johon tämä vastaa, joka sanoo, että nyt ilmisaatettu meidän vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen ilmestymisen kautta, kaikille tämä asia on tuotu valoon ja valoon tämä elämä ja katoamattomuus evankeliumin kautta. Niin aikalaisten kysymys oli tämä, että miksi on niin paljon uskontoja? Miksi on tämä monikulttuurinen järjestelmä? Ja kun heillä oli jumalia ihan valtavasti ja patsaita joka puolella ja tämmöistä. Että miksi Jeesus nyt on tullut? Että mikä tässä nyt niin ihmeellistä, että onhan meillä täällä Zeusta ja Jupiteria siellä ja siellä on Diana ja siellä on Artemista ja meillä on vaikka minkälaisia näitä jumaluuksia. Mikä tässä teidän Jeesus Nasaretilaisena niin kummallinen? Ja hänhän nyt vasta tulee, että kyllä meillä on Herkules ollut ja Zeus ollut vaikka kuinka kauan, että nytkö se vasta Jeesus tulee, että teillä on joku myöhässyntyinen juttu. Miksi tämä ainoa pelastusti? Niin tämä suuri salaisuus, joka Paavali sai ilmestyksen, hänet temmattiin kolmanteen paratiiseen, Jumala puhui siellä sanomattomia sanoja. Hänen antoi tämmöisen koulutuksen Paavalille sieltä. Ja Pietari sai sen ilmestysnäyn siellä, kun oli hurmoksessa, temppelissä ja muuta. Niin tämä näkyy, että tämä on kaikille kanssa. Niin että evankeliumi kuuluu ihan arabeille, afrikkalaisille, kiinalaisille. Eikö se ole semmoinen länsimainen juttu, se kristiusko, että eihän sitä kuulukaan vielä. No tiedättekö, tällä hetkellä maailmassa kaikista eniten niin kuin kulopalo leviää evankeliumi Kiinassa, Afrikassa, Iranissa, Arabeilla. Suomessa se on kuolemassa. Se vähän näyttää siltä, että kuuluuko se tänne länsimaihin enää, Jeesus. Pitääkö tänne Kiinasta lähettää evankelistoja, pelastaa suomalaisia? On kääntynyt tällä lailla päin nämä. Ja tästä päästään sitten tänne Efesolaiskirjeen sanomaan. Luetaanpas sieltä pari jaetta. Tämä Efesolaiskirje avaa tästä valtavasta siunauksesta, joka on tullut meidän osaksi ja kaikkien osaksi, jotka ottavat sen vastaan. Kaikille tämä tarjota. Niin Efesolaiskirjeen täällä ensimmäisessä luvussa avataan tätä. Ja tässä on jälleen semmoinen, joka järjenpäätelmä, joka oli mulle semmoinen jae, joka vei mut siihen kalvinistiseen käsitykseen ja sitten meni menestysteologiankin vähän myöhemmin sitä kautta, niin
löytyy tässä jakeesta 4 Efesolaiskirjeen ensimmäistä lukua. Mutta minä otan tuosta jakeesta 3, kun tämä on niin pitkiä Paavalin lauseita täällä. Ja täällä oikeastaan kuvataan tämä Jumalan, mä avaan niin kuin Jumalan lahjapaketti. Joululahjakin on sillä niin kuin hyvä, että se kertoo meille, että Jumala lahja, Jeesus Kristus tuli meille lahjaksi. Niin tässä oikeastaan tässä nähdään, tämä, mitä tämä lahja meille tarjoaa. Minäpä luen tälle. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisessa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Jeesus on tässä se pointti, että sinä olet vaan osallinen, kun sinä olet tullut Jeesus. Niin kuin hän ennen maailman perustamista oli hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään rakkaus. Huomaa, ei ole valinnut meitä ja piste, vaan hän on valinnut meille tämän tien, että meistä saamme nämä asiat. Kaikki on valittu, kaikille tämä sama pelastusti. Kiinalaisille on valittu pelastustie, suomalaisille, jokaiselle ihmiselle maan päällä Jumala on valinnut tämä pelastustien saman tien kaikille. Hänessä oli valinnut meidät olemaan pyhät, nuhteettomat hänen edessään rakkaudessa, edeltäpäin määräten meidät lapseuteen, hänen yhteyteensä Jeesuksen Kristuksen kautta, hänen omaan tahtonsa, mielisuosion mukaan. Avataanpas nyt tässä, kun Paavalilla tuli monta näitä sanaa ja tämä äkkiä lukee, että mitäs tässä nyt on tämä. Niin avataanpa tämä paketti. Minä tätä vähän paperille tuossa purin, niin minä löydän täältä 7 eri lahjaa tässä paketissa. Tässä paketissa, joka on osoitettu sinulle, vaikka siinä lukee Jeesus Kristus kyljessä. Uskomalla Jeesukseen Kristukseen sinä saat lunastaa hänen testamenttinsa. Hänen verellään ostettu paketti. Sinun edestäsi. Nämä tulee, kun sä tulet uskoon Herraan Jeesukseen. Tästä ensinnä sanottiin, että kaikki hengelliset siunaukset. Kaikki hengelliset siunaukset. Tarvitsetko sä jotain niin kuin hengellistä rikkautta? Pitäisikö vähän tarottikortteille soittaa, että saisi vähän jotain lisätietoa? Tai pitäisikö mun pikkusen käydä tuolla moskeijassa jotain hakemassa? Ei, sä et tarvi mitään. Sä et tarvi mitään mindfulnessia, joogaa, näitä kaikkia idäuskontojen temppuja, vaan Jeesuksen Kristuksen. Kaikki hengelliset siunaukset, kaikki riittävä. Kaikki tulee tässä mukaan, ei ole vajavain. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu, eikö näin? Sitten toinen, mikä sanottiin, niin tulee pyhyys. Ei tarvi elää synnissä. Ei ole saastaisuus, ei ole semmoinen sekoitus kaikki, vaan pyhyys. Sekin annetaan lahja. Se on ihmeellinen asia, kun saa tulla uskoon, niin huomaa, että elämä muuttuu. Jumala tekee sen työn. Tuo kolmas lahja, mitä meille annetaan, on nuhteettomuus. Jumalalla ei ole enää mitään niin kuin sillä sormella osoittelemista, kun me ollaan Jeesuksessa Kristuksessa. Kyllähän voi kurittaa, jos meillä on kurittomia, mutta me ollaan Jumalan silmissä, kun me uskotaan Herraan Jeesukseen. Niin siinä lahjana annetaan meille se, että me olemme Jumalan edessä puhtaita, äärimmäisen puhtaita. Puhtaita kuin Jumalan poika, Jeesus. Hänet tehtiin synniksi, joka ei synnistä tiennyt. Meidän edestä, mitä me kelepaisimme. Sinä olet likainen, Jeesus on puhdas. Mutta Jeesus kuoli, että se hänen puhtautensa tulee sinun päällesi. Nuhteettomuus. Sitten tässä mainittiin Jumalan rakkaus. Ei siis mitään Jumalan vihaa, ei rangaistusta, ei tuomiota. Kaikkihan tämä me ansaittaisi. Mä muistan, ennen kuin mä tulin uskoon, niin mä tietämällä tiesin, että mä menen helvettiin. Mä koin itteni niin syntiseksi ja pahaksi, kun Jumalan henki kosketti siihen jumalattomaan sydämeen, joka oli kivi. Jumalan henki kosketti siihen, mä tiesin. Niin Jeesuksessa Kristukselle me tarjotaankin sen vihan ja rangaistuksen, joka me ansaittaisiin, sijaan rakkaus. Se tulee lahjapaketissa Jeesuksessa Kristuksessa. Tämmöisen tien Jumala on valinnut meille. Ennalta nähnyt hyväksi suunnitella. No Jumalan suunnitelmaan tähän lahjapakettiin liittyy vielä sitten Jumalan lapseus. No tämä tuntuu meille kanssa semmoinen vähän outo termi. Otetaan esimerkiksi keisari Augustus. Sehän oli tuttu meille joulutarina, alkaa sieltä Luukkaan evankeliumin toinen luku, alkaa kertoa tätä jouluevankeliumia, että tapahtui keisari Augustuksen aikana. Tämä keisari Augustus, kuinka hän tuli keisariksi? Se oli jumaloitava ase. Hän tuli sen sillä lailla, kun Julius Keesari adoptoi sen
ja julisti omaksi pojakseen Augustuksen. Augustus sai siinä keisarillisen aseman. Samalla lailla kuin Jumalan pojaksi me ollaan tultu ja tyttäriksi. Jumalan pojiksi ja tyttäriksi. Jeesuksen Kristuksen tähden sinulle on annettu lahjana arvonimi. Jumalan lapsi. Jumalan lapsius. Siihen tulee ja kattaa kaiken huolenpidon. Koko elämän kattaa tämä. Niin kuin Rooman keisarit adoptoivat lapsia, niin samalla lailla meidät on adoptoitu. Ja sitten yhteys. Sekin mainittiin, että on valittu meidän yhteyteen. Sä et ole enää ikinä orpo. Sä et ole enää ikinä yksin. Eikä sä enää ikinä ole vailla ystävä. Se on valtava siunaus, mikä uskon kautta tulee tässä ajassa, kun ihmiset on yksinäisiä ja ei ole mihin keneen luottaa. Niin se on kaikkina aikoina varmasti ollutkin, niin se, että kristityö ei tarvitse koskaan olla yksin. Se on valtava asia, että vaikka sä oot yksinään jossain sängyn pohjalla mietiskeleet, niin aina voi laittaa kädet ristiin ja rukoilla ja kiittää, että kiitos Jeesus. Ja vuodattaa hänelle sydämensä. Ja sitten tämä Jumalan mielisuosi, jonka kohteeksi tullaan, eli Jumalan hyvä tahto. Sä et ole enää niin kuin Jumalan niin kuin sillä grillissä siinä, Jumalan viha ei ole sun päällä, vaan Jeesuksen ja Kristuksen, tämäkin lahjoit. Siis tämmöiset valtavat lahjat tulee, että Jumalan hyvä tahto, yhteys, lapseus, rakkaus, nuhteutumis, pyhys, kaikki hengelliset siunat, kaikki nämä. Tässä on vaan se, että tämä on liian iso, me ei käsitetä tätä. Tämä ei käsitetä, kuinka paljon meillä Jeesuksen ja Kristuksen. Jos siellä olisi niin, että saako kääntää tästä sivuja, niin saa viisikymppisiä, niin se alkaisi niin kuin ymmärtää, että tämä on jotain arvokasta. Mutta nyt kun tämä menee niin yli hilseen, tämä on niin valtava asia siis, että se on iankaikkisesti Jumalan perillisiä. Nämä on niin valtavia asioita, että ei tahdo paljon käsittääkään. Mutta kuinka me päästään näihin osalliseksi? Niin tämä jae 6 ja 7 kertoo tästä. Tässä sanotaan näin. Luetaanpas nämä seuraavakin jakeet tässä. Tällä sanotaan näin, sen armonsa kirkkauden kiitokseksi, minkä hän on lahjoittanut meille siinä rakastetuissa. Lahjoittanut meille. Jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Tätä armoa hän on ylenpalttisesti antanut meille kaikkinaiseksi viisauksi ja ymmärrykseksi. Ja niin edelleen hän jatkaa sitä ylistämistä, ja tässä on aivan valtavaa, mitä meille kuvataan tässä. Niin kuinka nämä tulee meille sitten? Tuleeko ne liittymällä kirkkoon, käymällä kasteella, ehtoollisella, kielillä puhumisella, jollakin rituaalilla? Millä nämä tulee? Uskon kautta. Se on lahjoitettu meille. Se on siksi uskosta, että se olisi armosta. Uskomalla Herraan Jeesus. Että sä voit uskoa häneen, niin monesti pitää löytää itsensä sitä syntisen miehen, syntisen naisen paikalla, kun huomaa, että minä olen elänyt toisenlaista tietä kuin mitä tämä Jeesus tie olisi edellyttänyt minulta. Ja jouluhan on semmoista aikaa, kun puhutaan tästä, niin kuin tässä sana sanoo, että on laajoittanut meille. Jouluhan on semmoista aikaa, että siinä niin kuin isänä haluaa vähän lapsiakin yllättää ja ostaa sitten ja katsoa heidän ilmettä, kun he saavat lahjoja. Ja tällä tämmöistä nähdä heidän ihastuneet ilmeensä, niin siinä on varmasti sama kuin taivaan isällä. Että hän haluaakin, että me saadaan tämän, niin kuin sanotaan, kiitos. Sen armonsa kirkkauden kiitokseksi. Jumala antaa sulle niin ison lahja, että jo kiitos. Se on kuule valtava, kun saa synnit anteeksi. Niin kuin, tämä lunastus on tässä. Maailman suurin lahjapaketti. Kaikki velkojen maksu verellä. Niin kuin joskus ajatellaan, että semmoinen usko on tulokin, että se olisi niin kuin jotenkin joku väkivaltainen teko. Ja se on niin kuin ryöstö sieltä. Että Jumala jotenkin niin kuin ryösti se meidän vanhan ryyppykaveri sieltä tai muuta. Niin ei, se on vaan palautus alkuperäiselle omistajalle. Ja Jumala on se, joka maksoi meidän velkamme. Sen ulosottomaksu, joka olisi vienyt meidät kadotukseen ja helvettiin. Jumala maksoi sen velan. Koko velan. Ja sitten kun tätä mennään, tätä ennaltavalintaa, joka on
niin kuin Kristuksessa ja Jeesuksessa tähtäytyy siellä, niin mikään tästä ei oikeastaan avaa niin kirkkaasti kuin roomalaiskirjeen 8. luku. Ja tämä on jälleen semmoinen väärin ymmärretty luku. Mitä meille tarjoaa evankeliumia, mitä me olemme tulleet osalliseksi, niin 8. luvussa avataan tästä. Jakeesta 29. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Että hän olisi esikoinen monien veljen joukossa, mutta jotka hän on edeltä määrännyt, ne hän on myös kutsunut, ja jotka hän on kutsunut, nämä hän on vanhurskauttanut, mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkastanut. Niin. Tässä siis kuuluu tämä kaikki paketti. Hän tekee kaiken tämän. Niin koko paketti kuuluu tässä. Kaikki tulee siinä mukana, tulee kutsu, siihen tulee vanhurskautus, eli meillä julistetaan syyttömäksi. Hyvin tärkeä oikeustieteellinen termi. Jos haluat päästä ymmärrykseen pelastuksesta, niin tutkipa Raamatusta vanhurskautussana. Tutki kaikki kohdat, mitkä sanoo vanhurskautusta, niin varmaan sinulle kirkastuu se asia, vaikka se terminä on meille outo. Niin tämä vanhurskautus on tosi iso termi, joka kertoo, että meidät julistetaan syyttömiksi. Katsokko tässä sanotaan, sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Tarkoittaako tämä sillä lailla, että ne, jotka hän on Jumala kahtellut kaukaa, että tuon mä pelastan ja laitan sen pelastukseen, tuota en pelasta ja jätetään se tuonne sivuun. Tai sitten se random valinta, niin kuin kalvinisti sanoi. Niin ei, tämä ei tarkoita ollenkaan semmoista, vaan tässä se ydin on, se ennalta tiedetty, ennalta määrätty Jeesus. Tässä sanottiin näin, edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Että jos ajattelit se uskoelämä jotenkin muuten ruveta muotoille ja ottaa jonkun Elviksen esikuvaksi, niin sori, eikä. Jeesus on valittu sulle ainoaksi esikuvaksi. Hän on se täydellinen esikuva, joka meille on ennalta valmistettu se tie ja kaikki siinä. Kaikki tässä lahjoitetaan meille. Ja huomaa tässä, niin tässä sanotaan, hän on esikoinen monien veljen joukossa. Jeesus kävi ensimmäisenä tämän tien. Ennen kuin Jeesus käveli ristille ja täytti tämän tien, kukaan ei ollut pyhässä hengessä Jeesustiellä. Opetuslapsekkaan ei ollut pyhää henkeä saaneet. Vasta helluntaina he saivat hengeä ja puhuivat uusin kieliä kaikkia. Sitä ennen he eivät olleet vielä hengessä. Ja kun minä synnyin vuonna 1981, niin tehtiin virsi, joka mulla tuli tästä mieleen. Virsi 511. Me joskus täällä veljenkin kanssa laulettu. Ja siinä virressä sanotaan tällä, tie valmis on, voi löytää sen. Silloin oli joku evankeliumiskampanja, vissiin tuli siitä tuo virsi. Tie valmis on. Niin tässä kerrotaan tämä tie, että Jumala on valinnut Kristukseen ennalta kaikkien tieksi. Kiinalaisten, suomalaisten, venäläisten, ukrainalaisten, kaikkien tieksi on Jeesus valittu. Ei ole mitään muuta pelastustietä, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, koska kukaan muu kuin Jeesus ei ole kuollut minun syntieni tähden, meidän syntiemme tähden. Muista aina, että ei vaan syntien tähden, vaan meidän syntien, minun syntieni tähden. Minun henkilökohtainen Jeesus. Hän täytti tuo ennalta valitun tie, joka on nyt tullut kaikille tieksi. Kaikille on tämä sama tie, sama polku. Ja siinä hetkessä, kun me uskomme Herraan Jeesukseen Kristukseen, tapahtuu jotain. Ja se on tuo vanhurskautus. Vanhurskautus, niin kuin yhden vanhan veljen kanssa juteltiin tuosta, se on jumalallinen päätös, justification, Jumala antaa määräyksen ja vanhurskauttaa sinut. Julistaa, että syytön, taivaskelepanen. Missä se tapahtuu? Se tapahtuu taivaassa. Sillä hetkellä, kun sinä uskot evankeliumi, totisesta sydämestä kokonaan, huudat avuksi Herran nimeä, uskot hänen, niin taivaassa tehdään päätös ja vanhurskautetaan sinut. Sillä hetkellä, kun taivaassa tapahtuu vanhurskautus, myös maan päällä tapahtuu jotakin. Uusi sydän, uudesti syntymä ylhäältä, uusi elämä Kristuksessa. Sinä tulet uudeksi luomukseksi Jumalan lapseksi. Siinä hetkessä, kun tulee vanhurskautus. Ensimmäinen Pietarin kirja avaa tätä.
Nimittäin tästäkin on sen kaltaista opetusta liikkeellä sitten, että Jumalan henki, se on tässä kalvinismissa kanssa, mainihin tuossa, niin he opettaa sillä tavalla, että ensin pyhä henki tulee, sitten hän uudesti synnyttää sinut ja sitten sulle tulee usko. Kun se oikeasti menee niin, että sinä uskot evankeliumin, sinä valitset Jeesuksen, kun hän kysyy sinulta, haluatko sinä ottaa vastaan sen. Siinä hetkessä, kun sinä uskot evankeliumin, siinä hetkessä tapahtuu tämä ensimmäinen Pietarin kirja kertoo tästä, luetaanpa tästä alusta. Siinä hetkessä sinä tulet valituksi uudesti syntyneeksi Jumalan lapseksi. Kun kalvinisti lähtee siitä, että ensin on tämä valinta, sitten on pyhä hengen työ, sitten uudesti syntyminen ja sitten usko, niin usko on siellä niin kuin laitettu siihen Jumalan pelastuksen junaan, niin sinne ihan viimeiseksi. Kun meillä on se veturi, joka pelastaa. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Se usko on siis se veturi, joka vetää sinut pelastukseen, kun sinä oot uskossa Herraan Jeesukseen. Mutta kalvinistilla se on siellä takana, siellä on se valinta edessä. Silloin, kun tämä valinta mennään kääntämään näin vääräksi. Koska tästä valinnasta sanotaan, että mitenkäs me ollaan valitut. Ensimmäinen Pietarin kirja. Pietari avaa tästä jakeesta 3. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeudensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Eli kuolleista nouseminen, se on niin kuin uusi elämä Kristuksessa. Turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka on taivaassa, säilytetään teitä varten, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjestelutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Näin oli ensimmäinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku. Ja täällä, mikä minulla piti lukea tästä, joo, tämä oli hieno tämä, mä ajattelinkin tämä ajatuskatkos tässä. Tämä alaku, luetaanpas tästä tämä toinen jae vielä. Tämä on vielä tämä ennalta tietäminen hyvin tärkeä tässä. Ensimmäinen Pietarin kirja, ensimmäinen luku ja jae 2. Ja jotka Isän Jumala edeltä tietämiseen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta valitut. Siis se sun henkilökohtainen valinta. Että onko sä niin kuin pelastettu siinä mielessä, että sä oot valittu, kun Jumala on valinnut kaikille tämän Kristustien. Niin ootko sinä sitten se, joka on se valittu, niin se tapahtuu siinä samassa hetkessä, kun tuossa mainittiin täällä seuraavassa jakeessa 3. on laupeutensa mukaan uudesti synnytty meitä. Niin hengen pyhittämisen kautta, eli siinä vaiheessa, kun pyhä henki laskeutuu, kun sinä uskot evankeliumin, pyhä henki tulee sinuun, sinä uudesti synnyt. Siinä hetkessä sinä olet valittu. Sinusta tulee se valittu. Valitut Jeesuksen Kristuksen kuulijoista ja hänen verellä viimottomiksi, lisääntykö teille armo ja rauha? No tarkoittaako se sitten, että sitä ennen ole valittu? No kyllä, sillä lailla kaikki on valittuja, että Jumala on valinnut kaikille pelastustia. Mutta se, että sinä olet niinku ottanut sen valinnan ja lukinnut sen vastauksen, että kyllä, niin se tapahtuu vasta siinä vaiheessa, kun sinä uskot. Sitten sinä olet valittu, ja jokainen, joka uskoo, on valittu. Kaikki, jotka ovat uskossa Herran Jeesukseen, ovat valittuja. Siitä ei ole pienintäkään epäilystä, mutta se valinta, tämä optio, tämä mahdollisuus, tämä on auki vain niin kauan kuin sinä elät. Jeesuksella Kristuksella on valta antaa syntejä anteeksi maan päällä. Kun sinun aikas täältä loppuu, valinta menee ohi. Tämä on hyvin tärkeä. Otetaanpa Jesajasta tässä. Täällä kerrotaan ihmisiltä, joilla tämä valinta menee sitten ohi, koska he itse haluaisivat sitä. Koska tässäkin on niin kuin, jotkut ajattelee tämä valinta, että Jumala valihti ennalta ja sulle ei ole niin kuin nokan koputtamista asiaan. Mutta kun Jumalan rakkaus on vapaaehtoista. Se on niin kuin kun me ollaan alttarilla siellä ja siellä on mies ja nainen. Niin ei se ole niin vaan, että pappi kysyy mieheltä, tahdotko sinä ottaa tämän ja tämän vaimoksesi ja sanotaan, että mies sanoo, että kyllä. Ja vaimolta ei kysytä mitään. Eikö molemmilta kysytty? Se on sama juttu. Jumala on sanonut jo kyllä kaikille Jeesuksessa Kristuksessa. Ennen ikuisia aikoja. Mutta sinun kohdalla, sinä saat vielä tämän valinnan tehdä ihan itse. 65 luvussa sanotaan tällä.
näistä valinnan teosta. Jakeista 11 ja 12. No, täällä kuvataan tämmöistä luopumusta. Mutta te, jotka hylkäätte Herran ja unhotatte minun pyhän vuoreni, se on erikoinen asia, kun ihminen menee luopumukseen. Niin kuin mä itse muistan, kun mä menin maailmantielle, mä olin 30 vuotta asti, ennen kuin sitten vaikka lapsena kuulin evankeliumia, niin meni pimeyteen siinä, niin unohtuneen uskoasiat. Mä en edes muistanut, että mä olin lapsena rukoillut tai että äiti luki Raamattua. Niin vasta sitten, kun tuli uskoon, niin sitten muistin. Piru peitti ne kaikki asiat sillä jännästi. Ja sitten sanotaan, jotka valmistatte kadille pöydän ja vuodatatte uhri Jumalaa, menille, nämä olisivat tämmöisiä menestyksen jumalia. Teidät minä määrään mieka omiksi ja kaikki te kumarrutte teurastettaviksi, sen tähden ette te vastanneet, kun minä kutsuin. Ettekä kuulleet, kun minä puhuin, vaan teitte sitä, mikä on pahaa minun silmissäni ja valitsitte sen, mikä ei ole minulle otollista. Siis nämä valitte. Jesajan kirja aivan alussa, kahtokaapa, siellä sanotaan sama asia, ensimmäinen luku Jesaja. Ja siellä, mä luen toisen jakkeen, siellä puhutaan kans tämä valinta. Sä voit valita asioita. Älä syytä koskaan sinun synties, synneistä ketään muuta. Sinä oot valinnut sen syntien. Se voi olla, että sinä et pääse pois siitä, mutta sinä voit uskoa Herraan Jeesukseen antaa voimaa. Mutta älä syytä koskaan, että mun isä, mun äiti, mun serkku, mun opettaja, mun se ja se. Tänä päivänä psykologit kertovat ja hakevat tämmöistä myötäkarvaa silittelyä, että ihminen saisi ulkoistaa ne ongelmassa. Sinä olet itse omissa ongelmissa syyllinen. Koska jokukin sanoo vaikka, että heillä oli, sanotaan jollakin oli niinkö, alkoholisti isää ja sitten on vihaisia siitä, niin sillä voi olla kaksi veljestä sieltä, jotka on syntynyt sitä alkoholi-isästä. Toinen on raivoraitis ja toinen on juoppo. Ja kumpikin on sen takia, kun isä joi. Toista tulee raivoraitis ja toista juoppo. Et sä voi syyttää niitä olosuhteita. Katoppa täällä tästä valinnasta, jonka ihminen itse tekee. Jakeessa 29, Jesaja 1. Sillä he saavat häpeä niistä tammista, joita te himoitsit, ja pettymyksen puutarhoista, jotka te valitsitte. Jumalan armo on tällainen, että siihen kuuluu tämä vapaa tahto ihmiselle valita. Jumala on valinnut sinulle tämä Jeesustie, mutta valitsetko sinä hänet? Tahdotko, suostutko, haluatko? Avaatko sinä sen oven, kun Jeesus kolkuttaa? Vai sanotko sinä, että ei vielä, mutta vähän myöhemmin? Kyllähän se sitten ehti. Mitä jos sinä et elä siihen asti? Niin monet ajattelee tällä, että mä sitten tuun vanahana uskoon, että se on ne pappojen juttu, se uskovien juttu ja tämmöinen. Mitä jos sinä et elä koskaan papaksi? Mulla oli yksi kaveri, lapsuuden kaveri ja hyvin murheellinen muista. Tuli pikkuhiljaa alkoholijuttuja siinä ja muista hänen kanssaan joskus polteltiin pilveä Kalajoen hiekkasärkillä siellä ja taisi olla niin, että mä tarjosin sille vähän pilveä. Ja sitten se vähän niitä muitakin huumeita siellä, niin eräs päivä tuliko tämä nuori mies sitten viinapäissään, piru johti hänet ja valehteli hänet semmoiseen tilanteeseen, että hän veti kummakin ranteensa auki ja kuoli siihen. On olemassa pettymyksen puutarhoja, jotka te valitsitte. Ei Jumala valitse ketään helvettiä eikä tämmöistä tietä, vaan ihmiset itse valitsee sen tien. Se, että Jumala puuttuu meidän asioihin sitten niin, että hän sanassa sanotaan, että hän usein vihastuu, hän murehtii, toisaalta iloitsee ja rakastaa. Kaikki liittyy siihen, että Jumala välittää sinusta. Hän välittää sinun valinnoista. Hän tietää, mitkä seuraukset niillä, miten sinä valitset. Hän tietää, minne johtaa. Saatanakin tietää. Paholainen tietää oikein hyvin, mitä tapahtuu, kun hän saa sinut tuohon johdettua ja saa valita. Hän tietää, mihin se johtaa. Sinä et tiedä, mutta Jumala tietää. Sieluvihollinenkin jotakin tietää, sen takia sieluvihollinen esteleekin asioita. Ihminen varsinkin, joka ei ole uskossa ja hapuille etsii Jumalaa, niin kyllä piru tarttuu kaksinkäsitä. Älä nyt noin hullu ole ja mene siihen. Mutta jos ihminen todella tahtoo, etsii koko sydämestä, niin sitä ei pirukaan voi estää. Vaan siihen Jeesus Kristus vastaa ja tulee siihen ja vie sille valinnan paikalle.
ja siihen ratkaisu. Mutta se on niinku uskoasia, että kun Raamattu sanoo, että usko Herraan Jeesukseen, sinä pelastut. Jos sinä sydämestäsi uskot, että Jumala on hänen kuolleesta herätty, niin suullasi tunnustat, niin sinä pelastut. Niin mä muistan tämä suun tunnustuskin itsellekin, kuinka vaikea asia se oli ensimmäisen kerran ja hävetti sitten ne uskoasiat. Ja se on erikoinen asia, että Jeesusta hävetään. Niin kaikista vaikeimmat asiat ihmiselle tunnustaa on ensimmäisen kerran uskonsa ja ensimmäisen kerran rakkautensa. Se on aika vaikea, kun joku naisystävä ja sille ensimmäisen kerran niin joku miehen niin tunnustaa, että minä rakastasin. Sitäkin kannattaa vaimolle se sanoa monta kertaa. Niillekin veljille, joilla on vaimoja, niin sanokaa usein, että rakastatte häntä. Mutta sitten tämä uskon tunnustaminen, että kyllä mä uskon Herraan Jeesukseen. Kyllä se on kuule vaikea ihmiselle tunnustaa. Se on aivan hirveän vaikea. Mä muistan, mä katsoin tuossa joitakin aikoja semmoisen palakitun elokuvan kuin Pitkän päivän ilta. Se kertoo semmoisesta Iso-Britanniassa englantilaisesta hovimestarista ja hänen menetetystä mahdollisuudestaan rakkautta. Siinä on hovimestari, joka virkasan tähden ei koskaan paljasta tunteita. Aina on pokerinaama ja hoitaa ne hommansa hienosti. Hänellä on naistyökaveri ja kaikesta näkee rivien välistä, että mies on silmittömän rakastunut tuohon naistyöntekijään ja samoin nainen siihen. Ne katselee ja vähän lähestyy, mutta sitten taas on kaikille pitää virka vetää siinä ja hovimestarina säntillisesti toimia ja mennä siinä. Ja siinä koko ajan on vähän niin kuin semmoinen magneettiveto, mutta kaiken tekee sillä, että se ei vaan tulisi esille. Ja siinä tulee naiselle sitten kova isku siinä. Kyllä naisella sitten, joka on vähän vanhempi, niin kuin se hovimestarimies vähän vanhempi siinä, niin siellä on semmoinen nuori tyttö sitten, joka rakastuu työkaveriinsa ja se päättää sitten lähteä sieltä hovimestarin työpaikasta ja se lähtee pois sitten ja sille ei ole rahaa eikä mitään, ne on vaan rakastuneita ne mies ja nainen ja se nainen katselee niin järkyttyneenä sitä, kun hän tietää, että hänellä olisi se mies siinä, se hovimestari, hän on rakastunut, mutta hän ei voi tuoda sitä asiaa. Ja näkee, kun se nuori tyttö, työkaveri lähtee pois siitä. Se on vähän niin kuin meille, kun joku tulee uskoon, joku vanha kääpä kahtoo sieltä, kun se nuori kloppi tulee uskoon, että jaa, se on nyt tuommoiseen mennyt ja riipasee vähän sieltä sydämestä itsellä. Niin sitten tuossa elokuvassa se kaikista katkeri hetki on siinä semmoinen loppukohtaus, kun sitä ennen tuo nainen, joka on ollut työkaverina, se meneekin toiselle miehelle. Ja se nainen oikeasti haluaisi se hovimestari, mutta se menee vähän niin kuin kiusaksikin sen toisen miehen kanssa naimisiin, että heräisikö se. Millään se hovimestari tunnustaa sitä rakkautta, mutta ei hovimestari pitää loppuun asti sen linjansa. Ja sitten se sillä vanahana näkyy se hovimestari lopussa ja se ymmärtää, että kaikki ne, mitä hän on säntillisesti hovimestarityön takia tehnyt siinä, niin hän on koko ajan palavellut natsia. Se on ollut natsien tämmöinen sympatiseera. Hän on tehnyt turhaa työtä siinä, hienoa hovimestarin työtä natsille. Ja hän vielä kerran tuo naisen tapaa ja vielä se viimeinen mahdollisuus, jos hän saisi sen näkeellä miehellä kyteellä sydämestä. Hän haluaa kertoa, että hän rakastaa tuota naista. Ja naisella on kanssa. Tulee se viimeinen mahdollisuus, he menevät viimeiselle illalliselle ja ne istuvat siellä rautatieasemalla sitten ja sielläkään niin se mies ei koskaan saa kerrottua sille naiselle, että se rakastaa sitä. Ja nainen kanssa ei voi ottaa sitä aloitetta siinä. Lopulla näkyy siinä, kun mies katsoo, sillä on semmoinen järkyttynyt katse siinä. Niin valtava kaipuu siinä, mutta kaikki se pokka pitää siinä ja muuta. Sillä on se hovimestarin duuni ja sillä alkaa uudet hommat. Se ei voikaan nyt paljastaa sille naiselle, että hän todella on aina rakastanut häntä. Ja nainen lopulta lähtee junalla. Kyyneleet silmissä sieltä ja nainen kai sanoo mitään, mutta kummallakin näkyy katseessa ja juna menee ja vie sen pois. Mulle tuli mieleen vaan niin evankeliumi siinä, kuinka monet on lähellä ja on kiinnostuneita uskoasioista ja lopulta sitten se, joka tekee sinun puolesta sen valinnan, on aika. Aika valitsee sinun edestäsi. Viimeinen paikka, jonka mä luen sanasta, täältä niin löytyy Ilmestyskirjasta. Sen kolmas luku. Siellä puhutaan kans jotain, mitä tapahtuu sitten, kun me valitsemme tai emme valitse. Se aika valitsee meidän puolestamme. Juna lähtee, niin kuin minäkin hiljattain olin junassa tuossa, ei
piti lippu varata, ja se on siinä tietty aika. Jos mä en ehdi siihen ja mene siihen, se mitätöity. Evankeliumi sinun kohdallasi mitätöity ja menee turhaksi, jos sinä et tässä ajassa ota vastaan. Se valinta, joka olisi sinulle, se lippu, joka olisi pätevä. Sinä saat valita olla menemättä siihen junaan. Olla vastaan ottamatta pelastustietä. Ilmestyskirjassa kerrotaan tämmöinen tilanne. Miten tämmöiselle ihmiselle käy sitten, joka hylkää sen kutsu? Ilmestyskirja 3 ja sieltä 11. Minä tulen pian, pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunuasi. Sinun kruunuasi, se on se elämän kruunu, se pelastuksen kruunu, joka meille Kristuksessa annetaan. Joka voittaa, kaikki ei voita. Sen minä teen pylväksi Jumalan temppeli, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Ja minä kirjoitan häneen Jumalani nimeä ja Jumalani kaupungin nimeä, se uuden Jerusalem, joka laskeutuu alas taivaasta, minun Jumalani tykyä ja oman uuden nimen, jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. Raamatun mukaan on siis mahdollista, että joku toinen ottaa sinun kruunusi. Minäkin olen joskus miettinyt, että olisikohan Jumalalla ollut joku parempi saarnaaja tällekin paikalle, vai se ei ole ilmeisesti vastannut kutsuun, niin sitten on pitänyt tämmöiseen Mattilaan tyytyä tässä. Tämmöinen on sitten tullut tähän. Joku ottaa joku muu sen sinun paikkasi. Joku muu vie sen. Ja se, että se rakkaus, niin Jeesus on jo ilmaissut sen rakkautensa meille ristille, mutta ollaanko me ilmaissut? Me voimme, ystävä, kaikki nyt yhdessä ilmaista rakkautemme. Rukoillaan. Ja ystävä, sinä, jos on vielä pelastuksessa, joka kuuntelet, voit yhtyä tähän rukoukseen. Minä julistan, ystävä, sinun syntisi kaikki anteeksi, joka uskot sydämestäsi. Ei se minun julistus mitään työtä tee, jos sinä et usko, mutta jos sinä uskot, niin sinä saat uskoa syntisi anteeksi. Kiitoksia, taivaallinen Isä, tästä sanasta ja Jeesuksen Kristuksen evankeliumista, että sinä, Herra Jeesus, tuli kuolemaan meidän syntiemme tähden. Ennen ikuisia aikoja, Herra, sinä valmistit tämän ihmeellisen pelastustien. Kiitos, Jeesus. Anna anteeksi meille meidän syntimme. Anna meille uusi sydän, uusi henki. Kiitos, Jeesus. Armossa ilmestyt. Kiitos, Jeesus. Ja Herra, ilmesty sille epäilevälle ystävälle, joka siellä katsoo. Mulla on semmoinen sydämestä, semmoinen pitkällinen epäilys ja tutkimus ollut siinä. Siinä, ystävä, sinulla siinä. Ja sä oot miettinyt, että voiko se olla näin vai noin, niin Herra Jeesus, henkilökohtaisesti ilmesty sinulle antaa vastaus. Kiitos, Jeesus. Ja Jeesuksen Kristuksen palvelijan, ystävä, minä julistan sinun kaikki syntisi anteeksi annetuksi Jeesuksen maahan vuotaneessa veressä ja ihmeellisessä Jumalan pojan nimessä. Kiitos, Jeesus. Herra Jeesus, siunaa ja johdata meitä. Anna meille voimaa olla sinun todistajiasi, missä me vain kuljemme, ja ilmoittaa tuota ilosanomaa, että Jeesus Kristus on tullut syntisiä pelastamaan. Kiitos, Jeesus. Aamen. Täällä kuljen niin kuin vieras, muukalainen päällä maan. Tuolla puolen tumman virran on mun kotimaani vaan. Taivaan kirkkauden ja loiston kerran hengessä mä näin. Häipyi maa sen kauneuskin mielestäin. Herran halvat matkamiehet ystäviksi valitsin. Maksakoon se mitä vain mä tahdon taivaan kotiin. Maahan vieraaseen en jäädä voi, on kaipuurinnassain. Olen maailmassa muukalainen vain. Taivaan matkalainen tuntea niin monta kertaa saa, kuinka muukalaisuus maailmasta kauas eroittaa. Vaan ken hengessä on nähnyt Herran Jerusalemin, ymmärtää voi kaipun taivaan kotiin. Herran halvat matkamiehet ystäviksi valitsin, maksakoon se mitä vain mä tahdon taivaan kotiin. Maahan vieraaseen en jäädä voi, on kaipuurinnassain. Olen maailmassa muukalainen vain.
Vaikka maata kuinka kaunis olisi kukkaverhossaan, Herran luona ihanampi on kuin täällä konsanaan. Siksi kaipaan sinne aina taivaan loiston autuuteen, kevään maahan ihmeelliseen jäiseen. Herran halvat matkamiehet ystäviksi valitsin, maksakoon se mitä vain mä tahdon taivaan kotiin. Maahan vieraaseen en jäädä voi, on kaipuu rinnassain, olen maailmassa muukalainen vain.